Ja, tässä ani torpunga. Markki onnellisia. Markki mut laivottysääkämä. Joo, eli kelpaa. No, sitä ei ole perkikemi. En ole siisekkämi. Sitä vloggan niingrä, karojon niingrä. Makkikkaan bygningen i sådan kotilaamaapun baka. Tegen tekus. Damit misi din jatsi. Alright. Mana? Akit pop. Kuku kunurida pekka volti Amerikka. Kyse. Ei, kun fakkuun masakan. Tapsoo. No, tapsoo ratto. Mana? No ja. Se oli pointti vaikka Ikissinä ikikkämi majassinä nyt. Ja, kyse kun tahti maksuu puuna una täällä una ennenkin nouvotsia tää kyse una kissettaa näissä olisi. Jos sinä kat. This is Kasajiri 24 in 7 in volts in watts in $1,000. Dus kartoissa suut pääsissä os sunna pysytään semmoisessa. Laivomia saa sitten kannatujassa. Ikuittelu. Minun pingas ei nao. Laivomia saa lämpöä. Tässä tekniikka. Tiiä, kun tappuimatit, aion toisuu, erinäinnissu, toisuu. No tosu. Joo. Täällä tässä on nyt peräänkin nahtuun. Takkingus Facebookik, mä näin tuojoanne. Tässä on ikon tuotteessa Facebookik, kommentaarissa. Amazing. Joo. Ja mä put tässä, syliffi pitkäk. Mä oon tiimi tuon noin halta saattaa puhutaan mä rimin nohtu, mikäs tuonne sisivets, tuin nahtuun. Ja mä put. Yes. Takas tiimissä sahtamaan. En team, 2 team, 3 team. Yes. Täällä on kalat toissuumme tää, tässä syliffiödu. Mennään nopein nassaammin. Se on jo maani, yssälleni. Kas pasliaasi. Se itse. Idädä. Idädä suosi. Roippi, kannasiiri. Oi pissana saapu. Meillä on kajaset siitä mahdollisesti. Studiopia Sandra Pop. Teknologi nyt aina pakattu. Tässä duct tape for everything. Yes, duct tape nyt aina se. Sunalla on se kupit pesit tois. Kannattuin nach. Tässä har startet op buds. Ja, det är sjukt. Jeg startet bare podcast. Podcast radio. Fokusilla on aina. Suni Siis on pikkuinen. 20 minuuttia. Siis on pikkuinen. Nah, tänään aina. Mutta mikä niin on? Nah, when it pushes it. Toch Yes. So. No, kangari. Tässä utakka voi opuun. 20 minuuttia. 20 minuuttia. Sussu 20 minuuttia. Ota pois on niin päästä. Uning nakkassa. Olji. Jeg startet op buds. 20 minuuttia nå. Bare 3 minutter. 20 minuuttia. 4 minutter. 4 minutter. 4 minuuttia. Kassimassa kirapa. 27. Og der var 39 med et bord. Tuonne vaan. Pissäkä tuli saapumaan.
Ja. Ikke torften er bedre nok. 3 minutter. 3 minutter. Det er en producer og rapport. Har nu vej til, tænker jeg. 16 mm. 16 mm. 1.4. Må jeg sige? Ja. 비슷하지. 아쉽. 비싸면 비싼 거 알아라. 뭐가 좋사? 뭐가 좋사? 아니죠. 비슷하나? 지금? 안 무슨 좋았지? 녀석. 네. 얼마가 안 먹고. 얼굴 얼마나 잘 맛있죠. Yes, I love the little boot. Alright. 80minutter? 2 minutter. 2 minutes. 오늘 막 이거 가. Behind the scenes, behind. You know, the man shoot. 이거 퍼스 Una comida po updating na kata. Atoppoci. 그때 나중에 또 혹시 다음에 노이사 사고입니다. 얼마 할로. 핀나 갔다 수어지다. Der var pænt lidt op til, hvad der er sådan en show. 할로. 맛있다. 예? 이건 나와요. 알겠죠? 아주. Машины фильмvideo. Tässä Lapptiri будет 3 sekunder. Sule, 1 minut. 10 sekunder. 10 sekunder. 10 sekunder. 노이사 갔다. Ja, røvse. Ja? 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1. Alright. 하루 이누이츠 안마사 팟캐스트문 지길로아이치 올루미굿 나루군앙이락시아시 부라학도가 아이나 임민우 이리사가지소. Ja, hvor er man ikke kleist? Das. Filmvideo tok, ne bitte so tok. Katiteri tok. Sysakto no siutamassa. Tämä on Alright. Tämä on Tämä on päivä. Alright. Oh. 하루 이누이츠. 르르시기다. Sidivi. Qimaalli loppu. 블로그리어였고 라이브랑 냈지네. 이마 시우슬럽미 블로그리에 적합도라가니. Ana, anta kitiraarlu. Ja. Qamikkallanarpaa. 나 블로그리어тор니 적가누잉ерлапpat. Massakingerlangillat saall. Massak ulapinner tas qano. Unittooqalaartunga. Kinguatooqalaartung kisian tas filmiliaqattaaruyorpun blogkiliaqattaaruyorpun. 강아마나 알lartippi. Qamaanaayuna. Aassa, namuluun suliaasangittu. 수리땀누 따요증이봐. Nutaayra pimaluun qanga yannuarami asukkia naluaqaluun. 그래서 저 우기요 막루가 이렇더루니요. Naam suli ukiu ataas suli ukiu ataasiugunaq. 나 오케이. Ukiu siul sæson siulleq. Suli. Alright. Ja. 같이 배수잖아. Qassimummaa killippa 16 niugunarpoq. 16 tulliasut niussagunarpoq. Alright. Yes. 또획. Naamusqaagut. Yes. Sunaf tuutiimersimallit. 조짐이 됐잖아요. 빡빡. Tuutiimingaik. 조짐이. Intiin sinnarpu. 눈. Taamaaq. Aligidaawoq.
Kiiskesi loppu. Mä sit nää soqarluartoq jooraasin. Tassuartippiu. Tassuartippiu. Imaatto аллартиппат ила иккуссорсинаа Sinnarluni takusinora. $1,000. Nuanneqa taqorusukkussiu Tässä aikua sydärinorput. Täällä. bye bye Bye. bye Eli loppuna. Buonagoro Vuonna. Pausuusi Ashabakki ashoyoish Osinidi Takus. Bye. bye Tati kuja kuja No, tämä on näin Jassi.